Kello 20.37. Ensimmäinen EVP-tallennus lyöty käyntiin. Joo. Mä sen varmaan tosta tolleen saa. No. Jos sulla nyt se laitsotti siellä päällä on. Onko se merkki siinä? Tuo merkki on siinä. Semmoinen hiimen tuossa keskellä ruutua tuo merkki. Se on hyvä kuvauksen merkki. Mä testaan nyt kanssa valoa. Tää ei niin näyttänyt yhtään mitään. Auttaako tää nyt sitten? No niin, suoritetaan pieni Knuutilan kartanon esitutkielma. Kello on 20.40. Ja aloitamme ensimmäisen kierroksen. Katsotaan mitä täältä löytyy. Ei täältä yleensä mitään.